huomenta. Lauantai-aamu. Hermonen tuuli. Lukee kahtomaan, mitä täällä on tapahtunut. Mitä on tapahtunut? Kaali on ruvennut maistumaan. Oho. Enpä uskonut. Eilen ei ollut nykästykään. Otetaan munat. Neljä. Viis. Kuus. Pari puuttuu. En ottele lattialle. Ei. Tää kaali on ruvennut maistumaan. Hyvä homma. Ai että, kaalit ei oo kalliita, niin kyllä ois ajan vietettä nakertoo tuota. Onhan sitä nakerittukin. Jossain vaiheessa eilisiltaa ja tätä aamua. Kello on nytten lauantaina 9. Kello on 9 lauantaina aamu. Kaali on ruvennut maistumaan. Hirmune on tuuli ulkona, liekkö nuo kanat lentää naapuriin tosta. Lämmintä on melkein 12, mutta ruppii kirkastumaan. Aamulla satoo vielä vettä. Nytten kirkastuu. Joo, kahataanhan mitä sitä. Touhutaanko mitään? On nimittäin niin kova tuuli, että 11 metriä luvannut tännekin. Ei tää vielä oo lähellekään voimakkaimmilla. Pitää seurata tilannetta, kestääkö ne tässä vai viepkö tuulin. Joutuuko ne laittamaan takaisin sisälle. En näe mitään tarhassa, joko se tuuli vein. Ei kun ne on kylpemässä. On se kyllä nyt ikävä tuo. Kaikki on siellä. Missä on yksi? On se kyllä ne tykkää tästä kylpemästä, mutta harmi kun nyt ei saa sisälle niitä touhuumaan. Sen turvepaalin kanssa. Ui, melkein lintu osuu päähän. Huhhuh. Se on muuten lähellä. Ei, kun se on munimassa. Niin onkin. Mut kaali on maistunut. Onko sinulle maistunut kaali? Hyvä homma. Semmonen kananhohto. Otetaan muna talteen. Se on muuten tuore. Ihan lämmin. No, kiitoksia mun innosta. Nyt niitä on 8, emme muistanutkaan. Kävi aamulla täällä aikaisemmin, vei jo yhden munaa silloin pois. Just on valot syttynyt hetki sitten. Eli 8 on tullut tänne. Kello on varttia vala 10. Kyllä tehokanat mun niin aamulla ne munat pääasiassa. Joskus harvakseltaan tullut myöhemmin yksi. Teillä onko mennyt niitä pipoja teille? Alko siellä miten paljon kiinnostuneita? Siellä viimeksi kyseli sitä hommaa, niin oli. Ja siellä ollutko joku 5-10 kiinnostuneita. Eli tää mikä nyt on päässä. Tää on vuoden verran pyörinyt nyt tuossa päässä. No ei se nyt hirveästi pyöri, mutta ollut aktiivikäytössä kesät ja talvet. No ei ihan kesällä, mutta kuiten niin, ihan laadukas pipo minun mielestä. Laitetaanko niitä tilaukseen, kun se vaatii kuitenkin muutaman kymmentä. Tilata niitä, että saa se hinnan järkeväksi.
Hintahan oli se 25 euroa teille, kaikkineen kuluineen, posteineen, pakattuna. Siitä ei itselleen jää voittoa. Kun joitakin euroja, mutta jos te haluatte niitä pipoja, niin me voi laittaa maanantaina. Niin nyt on lauantai. Maanantaina tilauksen vetämään, se varmaan parisen viikkoa. Niin ne kerkesi hyvin vielä jouluksi vaikka pukin konttiin tai oman piää. Tai veikkaisin ainakin, että kerkee. En tässä vielä ole. Mikä 12. 12. päivä marraskuuta. Yleensä se on ollut se parisen viikkoa se toimitusaika. Kyllähän se voipi olla, että minä laitan sen yhden erään siitä tulemaan ja elkeen vielä laittako tilauksia ennen kuin varmistuu se homma. Mutta voitte ilmoittaa, jos olette kiinnostuneet. Mielellään minä noita tilaisin ja tuossa nyt yksi on minulle jäljellä edellisestä eräästä, niin on sitä säilytellyt tuossa, jos tarvii itselleen uutta pipoa. Siihen on prodeerattu se Savonturaa ukko, tekstiä. Sisällä on tää pehmikereuna, tätä leveä, jotta fleece-kangasta. Eikä tää oma pipo on juurikaan miksikään mennyt, mikä nyt on tässä ollut. Täällä on kaiken näköistä, on nähnyt tääkin. On hitsattu ja rälläköity ja kanalaa siivottu ja ynnä muut. Joo, kyllä minä jätän tältä päivältä nyt ne ulkohommat, mitä oli tarkoitus tässä suunnitella. Se on niin kova tuuli, että en viiti käydä tekemään, kun minä halusin näyttää teillekin ne hommat. Niin ei sitä tule kuvaamisesta mitään. Eilen vaihoin tuon. Ei syttynyt tää loisteputki. Ei sitten ollut kuin sytyytin mennyt tuolta. Nyt se syttyy. Nyt syttyy. Tää varmaan pikkuhiljaa sisällä onkin jo siirrytty noihin sitä mukaan, kun on mennyt. Siellä muutamia loisteputkia on siirrytty niihin ledivaloihin. Loisteputki. Viime trukkasen jätin tuossa. Niin siirrytty niihin ledilaisteputkiin. Ne vie aika paljon vähemmän sähköä kuin no. En tiedä sitten hinnaltaan, ne on vielä kalliimpia, mutta kumpi se sitten on kannattavampi? Tiedät tuosta sanoa. Sitä me en kanssa ymmärrä, kuka täällä käy aina sotkemassa. Heti kun silmä välttää, niin on tavarat levällään. Monta kertaa miettinyt. Naapuri tullaan kohta vaihdetaan se. Sen hiaseen talvirenkaat. Kamerateline. Pitäis ostaa melkein toinen. Kun se on aina väärässä paikassa. Täällä on ihan hyvä tää. Mikäs tää Haman Star 700 on tää teline. Siinä on vakiona tuo standardi kamerakiintysruuvi ja tähän päähän ostin tän, mihin sattuu matkapuhelimen. Sillähän me kuvoon. Sillähän me kuvoon just tuolla mikä on siinä. Tää on kätevä, tää kestää vähän tuuloa kiinni pystyssä. Ei kehto tänään käydä niitä hommia nyt tekemään. Ei saa kuvattua oikein ulkona. Ootellaan vähän tyynempää keliä. Nyt on vielä aamupäivän puolella auttaa, mutta se on luvannut. Kahan just sää ennustetta iltapäivälle kaikkein myöhemmin, niin kaikkein kovimmat tuulet. On siellä 12 metriä kiinni. Puistelu on niin mahdottomasti, eikä kameraan kuulu mitään. Antaahan niihin oottaa. Tuolla leikattiin sitä kaalia sillä. Kyllä se vaan kaali ruvennut maistamaan. Kaali maistuu. Hieno homma. Vieläkö saisivat käyttämään sitä? Tässä siis vieläkö saisi käyttämään niitä
Niin sitä turvepaalia kylpypaikkana. On ne siinä käynyt, mutta ei ole vielä innostanut. Eilen illalla taas ripotteli siihen niitä kauraajasta ja kanarehua vähän. Et minusta siitä oli kyllä aamulla hävinnyt ehkä, mutta ei ne vielä ole innostunut kokonaan sitä kylpyhommaa. Sehän voi olla, kun ne rupeaa sisällä olemaan koko ajan, niin se rupeaa kiinnostamaan. Eilisen päivän olivat sisällä. On niin mahdoton vessaan ja nyt laski heti aamusta ulos. Tuuloa, mutta lämmintä on ja eikä sadan mitteni ole kuulu. Kannattaa ne käsiin vielä kokeilla. En aina luota noin. Aika tiukkaa tuo vettä. Niin. Kätevä tuo on kyllä muuta. Sitten tunkki toiselle. Ei ole yksin nää vahtimit. Vittu mikä on. On no siinä, mutta ajaappa kesärenkailla takavetta ohjaa koko talvi. Et sä miten ennen varhaa ajettiin vittu kesärenkailla vittu koko talvi? Niin, että niin vissi jäi. Tässä vietissä niinku vittu kesärenkaat jää hyvin perään. Vittu tämmöstä saatana paskaa vittu tarvii talvitakaan. Niin. Vittu vihaa. Mitäs täällä on tehty? Siihen on kaivettu oikein kunnon kuopat. Mikäs kanat siinä on sisään sinne turvepaalissa vikana, että te haluu siinä kylpeä. Tiedättekö, kuule ruppee olemaan nänä näkymy viimeiset päivät ulkona ololla. Nyt on vielä 10, iltapäivä on jo jonnin matkaa mennyt. 10 astetta lämmintä, huomiselle näyttää 5 astetta. Sitten ruppeekin pyörimään sillä nollahujakoilla ränteen. Ruppeeko se kiinnostamaan se sisäkylppaikka sen jälkeen, kun ei pääsikään enää ulos. Tuohan se on ihan huippujuttu tuo hiekkakasa tuossa, tai tuo nurkka. Joo, on niin mahoton tää tuuli, että jätetään ne suunnitellut hommat toiselle päivälle. Ei täällä miten mitään videokuvaa, kun mä halusin teillekin näette ne. On niin mahoton. Myräkkä. Nuomatin tuosta yksi päivä. Ne on tästä. Tuonne pöydän päälle. Voit poltella sitten tuossa pajauunissa niitä. En tiedä, jääkö tää. Niin tuossahan edelleen se väliaikainen ovi, mikä keväällä tehtiin. Alkukesästä. Mä taisin kyllä silloin sanoa, että väliaikainen eli pysyvä. Ja niin sitä taas tullakin. En tiedä, laittaisiko siihen talaveksi yhden vielä levyllissä. Se on katolta tullut lumeet siihen, niin sit sitä et saa pois enää sitä levyä ja pitäisi saada kanalasta kärrettyä noita kuivikkeita sitten aina kun vaihto on ja siivous johonkin. Siinä on ne kaikki jyvät. Onkohan siinä käyty kyllä, mutta ei ole vielä ainakaan enemmälti. Enkä ole vielä nähnyt yhtään kertaa, että kukkaa olisi tuossa ylemmällä orrella ollut. Pitäisikö se nosto, kun siirtee vähän alemmaksi. En tiedä. No, mä enhän tää vähän kanapainotteiseksi tää video, mutta
Itse ainakin tykkään kyllä noita kanoja kahdella ja haastella niihin kanssa ja tarinoin. Ja vaikka pientä kielimuuria onkin, ei se haittaa. Pyörällä voisi käydä heittää joku päivä ensi viikolla, jos on hyvää ilman. Vielä jonkun lenkin sähköpyörälle. GZRPD-lek FAT-E. Sitten ladata tuo akku täyteen ja se ei vissiin noissa akuissa olisi oikein hyväksi, että niitä säilytetään ihan täytenäkään. Ladata täyteen ja sitten ajaa vähän, että se vajeen on, niin jätte talviteloille sitten. Ainakin muistelen kuulleeni litiumakuissa. Siinä se on sen sirukoiran hauta. Velmiehen ja hänen puolison sirukoiran hauta. Jostain pitää minun ehtiä tuo kaksipyöräiset nuo kottikärit. Mä haluaisin talaveksi. Puita vähän mukavampi käy hakemassa. Minä oikein tykkännyt maitokärreistä. Onko teillä kokemuksia näistä kaksipyöräisistä kottikärreistä? Ei niitäkään varmaankaan ihan niitä halvimpia ostaa. Miettelin. Maitokärrit on niin hankala, kun ne on niin matalalla. Niin se käpseleekään. Minä haluaisin ne kaksipyöräiset kottikärrit, niin ei tarvitsisi aina talvella. Jos on kovempiakin pakkasia, niin repiä tuota valamettia käyntiin yhden puihin ajan takia. Tässä nyt on kuitenkin tuonne talolle sen verran matkoa, 60 metriä, niin entäs ylissäkään kehtokanto. Ja musta mikahan niitä hankkijalla taisi olla niitä vähän parempia. Tuonhan niitä melkein joka tavaratalossa. Tai näissä puuiloissa ja näissä systeemeissä. Ja kärkkäisillä ja muilla. Pitäis semmoset kunnolliset jos hommaan. Kottikärri on myös aika mukavalla korkeudella. Ei tarvi kynnytä polovillaan tai selkäköyrässä siltä maasta nostamaan melkein niitä. Mä en nähnyt tietysti tavallisillakin kottikärillä on millä ne kunnolliset nyt. Voisi olla nuo kaksipyöräiset paremmat. Tää kahdella, jos ne jostain löytäisi. Joko ostopaikkakunnalta tai sitten tilaat. Eipä tässä tänään varmaan ihmeitä enää tapahdu. Mä en niin tuuliseksi. Nätti on ilma ja lämmin, suht lämmin, mutta hirmuinen on tuuli. Tärkeimmät tehty ja tää kahto pitääkö sitä vielä illan puolella, jotta ruokaa tehdä vai tekeekö huomenna. Mutta isänpäivähän se on huomenna tulossa. Paljon onnea kaikille isukeille. Ei kun hyvät lauantain jatkot ja viikonlopun jatkot ja huomista isänpäivää. Ja valmiiksi ensi viikolla. Kaella. Ei kun morjesta.